Tässä on Alan. Hän löysi nettivideon aiheesta, miten rakentaa omat ansat. Hän on käyttänyt lähes vuoden kotitekoisen hälytysjärjestelmänsä rakentamiseen. Kunnes hänen vaimonsa pakotti hänet vaihtamaan hyödyttämät ansat älykkääseen Yale-turvajärjestelmään. Alan ei myönnä sitä, mutta hänen vaimonsa oli oikeassa. Yale-älylukko ja älykäs Yale-turvajärjestelmä ovat paljon parempi ratkaisu heidän kotinsa suojaamiseen. Nyt kun vaimo tulee kotiin, hän vain avaa älylukon, joka ohjaa samalla hälytysjärjestelmän pois päältä. Ei tarvetta ansoille. Nykyään Alan tuntee olonsa turvalliseksi ilman kotitekoista järjestelmäänsä. Yale. Yksinkertaisesti turvallista.